Kalan käsittely on kuulunut kalamarkkinoiden ohjelmaan aina ja minäkin olen sitä viimeiset vuosikymmenet reilusti tehnyt. Ja tänään olisi lähtökohtana se, että meillä on teemakalana on lahna ja sen takia haluan kertoa lahnan käytöstä ja sen fileoinnista, jatkokäsittelystä ja myös tulee sitten ihan kauko-idän ruokavinkkejä, mitä voi lahnasta tehdä. Ihan poikkeuksellisia meidän perinteisiin verrattuna. Lahnahan on aika yleinen kala ja on lisääntynyt tällä alueella voimakkaasti ja on myös ilmastoystävällinen. Jos me pyritään tätä ilmastoa itse tekemään asioita, niin me voidaan tehdä se ihan tällaisilla asioilla. Me voidaan syödä lahnaa, joka on niin sanottu roskakala. Ottaa se pois sieltä, niin sitä ei tarvitse puhdistaa, vaan puhdistus menee sitten ihan puhtaasti omaan talouteen ja sillä saadaan edullisesti hyvää kalaa sinne omaan ruokapöytään. Annan tässä pari vinkkiä ennen kuin rupean fileoimaan, miten lahnaa voi tällä lailla kokonaisena käyttää. Tämän kokoinen lahna jo toimii varsin hyvin savustukseen ja uunilahnaksi. Tiedän siellä, että joku kommentoi, että tuohan on pieniä, tuossa on ruotoja. Näinhän siinä ikävä kyllä on, että siinä on ruotoja. Kaikessa kalassa yleensä on ruotoja. Mutta olen kokeillut niin monet kerrat tätä, että tämä on jo, tässä on syötävää osaa. Tässä on noin 40% syötävää osaa tässä kalassa, eli se, että ja sitten jos halutaan jatkojalostaa, niin myös tuo pää ja ruodoista saada. Mutta ihan perussavustusasioita. Sehän on yleisin, miten valmistetaan lahnaa, yleisin tapa, savustus. Ja savustusta voidaan parantaa myöskin sillä, että kun lahna on suhteellisen paksu, lihanen tästä keskeltä, me emme saa sinne niin kuin suolaa ja ei saada makua siihen kokonaan siihen kalaan, niin me voidaan sitä helpottaa sillä lailla. Silloin kun savustus tulee valmiiksi, niin tästähän te tiedätte, kun vedätte tämän evän, tämä evä lähtee sitä irti, silloin kun se on kypsä. Ja siinä vaiheessa siinä on hyvät värit pinnassa ja muuta, niin otetaan tämä nahka, käytetään veistä siinä apuna, vedetään tämä nahka tästä auki täältä alapuolelta ja käännetään se nahka tuonne sivuun. Tänne voidaan vedetään voisulalla esimerkiksi ja vähän riputellaan lisää suolaa. Se voi myöskin halutessa laittaa erilaisia yrttimausteita. Ja sen jälkeen molemmin puolin tietysti tämä tehdään ja se sitten kiedotaan vaikka tuollaiseen sanomalehteen. Siihen käy paikallinen sanomalehti oikein hyvin ja kääritään se siihen ja annetaan vetäytyä noin puoli tuntia. Niin siinä on maut mennyt läpi siinä kalassa ja saatte erittäin herkullisen savulahnan. Sama pätee uunilahnaa. Uunilahnaakin vain pieni tuonne suolaus tuonne sisään, mutta ei liikaa, ettei nämä kyljet mene yli. Vain pieni suolaus ja kun se on valmiina, lähtee evä pois, otatte ja käännette nahan, maustatte, vedette voisulalla ja laitatte siihen mitä yrttiä haluatte. Uunilahnassa on kategoria paljon laajempi kuin siinä savulahnassa. Siinä voi laittaa näitä tulossa olevia aasialaisia mausteita, voimakkaita chilejä ja niiden johdannaisia. Sitä voi käyttää, koska lahna on mieto maultaan, siihen voi käyttää voimakkaita mausteita. Siitä saa maukkaan kalan. Ja sama juttu, sitten vedetään kiinni nahat siihen ja ketastaan sanomalehteen tai pyyhkeeseen, vaikka annetaan vetäytyä puoli tuntia ja pöytään. Alkaa lahna maistua.
maistumaan herkulta. Yksinkertainen asia, mutta erittäin merkittävä maun kannalta. Sitten vanha valmistustapa, jota käytetään nykyään äärimmäisen vähän. Itse käytän sitä kanssa välillä, kun on siihen mahdollisuus. Kiedän, eli tällainen paperikala. Paperikalaksi sanottiin ennen. Ensimmäiseksi käännetään siihen voipaperi, jolla suojataan tuo kala siitä, että siitä ei pääse kosteus karkuun. Ja sen jälkeen otetaan sanomalehti, oli paikallinen tai vähän pidempään, niin se käy. Siinä ei ole mitään olennaista merkitystä. Ja sanomalehti, tämä ensimmäinen sanomalehti, tämä kostutetaan, eli kastellaan kunnolla. Se ei ole vaan, että vettä, vaan kastellaan se kunnolla, että vedellä, että siinä on riittävästi kosteutta. Sen tarkoitus on, että kala pitää kosteuden siellä kypsyessään. Ja se estää sen liian kuumenemisen ja palamisen. Siihen laitetaan, tämäkin viikataan kunnolla sillä lailla, että tämä paketti pitää olla tällainen tiivis. Vedetään se sinne pakettiin, että sieltä ei pääse maut ja höyryt ja nesteet ulos, vaan se pysyy siellä sisällä. Ja tämän kostean, eli määrään sanomalehden päälle, vedetään vielä yksi kuivakerros. Sen jälkeen tämä lahna voidaan ja pitää laittaa hiiloksen alle. Joko saunaan, grilliin tai nuotiolle, jos olette tehneet sen hiiloksen. Annatte olla siellä noin 3-40 minuuttia, vähän lahnan koosta kiinni, ja otatte pois sieltä ruokapöytään, on mehukasta kalaa. Ja tulee siinä ihan sivulla. Jos grillistäkin teillä on hiilos, se on siellä, vedette sen hiiloksen alle sen kalan, ja vedette hiiloksen päälle, voitte valmistaa muuta ruokaa, ja lahna tulee siinä sivulla. Yksinkertainen asia, mutta auttaa siinä ruoanlaitossakin aika mukavasti. Nämä oli sellaisia perusvinkkejä tähän valmistukseen, perinteisiin valmistuksiin, ja nyt mennään sitten tässä hommassa eteenpäin, eli fileoidaan se kala. Lahnan fileointia on katsonut noita YouTubesta, miten sitä on muut esittäneet, niin perinteisesti näyttää olevan, että vedetään myöskin nuo kylkiruodot mukaan. Itse olen tätä tehnyt aika verran tuolla kauppahallissa, kun siellä kalakaupalla ollaan, niin olen keksinyt siihen paremman ratkaisun. Ja lahnassa, kun on tämä suojasuomu, sehän suojaa tämän kalan pintaa. Ja näin, jos me ruvetaan tässä fileonissa sahamaan suoraan, niin eihän se veitsi siihen mene, vaan se ottaa vastaan. Mennään siinä suomun mukaan, mennään suomun alle, tehdään se viilto näin. Se menee ihan itsekseen samassa suhteessa. Ja sitten lähdetään irrottamaan tätä filettä. File irtoaa tästä, kun mennään tätä ruotoa pitkin. Tällä veitsen kärjellä haetaan sellainen kohta, missä se liikkuu hyvin ja menee ruotoa pitkin. Menee eteenpäin ja me päästään sitten tuohon peräsuolen kohdalle. Silloin painetaan veitsi läpi, sen kalan läpi sitä ruodon pintaa pitkin ja vedetään se auki tuonne loppuun saakka. Silloin file on täältä peräpäästä jo auki ja tehty ja sitten ruvetaan aukaisemaan tätä etupäätä. Etupää aukastaan vetämällä tätä selkäruodon viertä pitkin ja sitten tullaan tähän kylkiruodon osaan. Nostetaan veistä sillä lailla, että se menee tätä kylkiruotoa pitkin tässä. Leikataan tämä niin pitkälle, että ollaan tuossa kylkiruodon päällä. Sen jälkeen ei mitään muuta kuin leikataan sitten file pois. Näin, se on siinä. Ja tähän ei jää muuta kuin ruotoa. Nämä on ruotoa pääasiassa tästä kummatkin fileet, kun otan tästä pois, se tietää, että 35% koko tämän lahnan painosta on tuossa fileenä.
Ja varsinaisesti lihasta on 80%. Ja saman otan täällä toisella puolella, vedän sen viillon ja lähden liikkeelle tästä selkäruodon. Kokeile sen, se veitsi liikkuu sitä selkäruotoa pitki. Se liikkuu siinä ihan kohtuullisen hyvin. Ja sitten kun tullaan tähän peräsuolen kohdalle, niin painan siitä veitsen niin kuin läpi ja vedän siitä peräosan, eli auki. Ja sitten ruvetaan, sormia ei saa laittaa tuonne sisälle. Varokaa se, että nostatte sormella, peukalolla sitä filettä ylös ja rupeatte vetämään täältä terällä veitsellä sitä irti tätä filettä. Vedätte niin pitkälle, että se on tuolla, tuo kylkiruodot näkyy riittävän pitkälle. Eli se on irrotettu tämä peräpää kylkiruotoihin saakka tuohon ja samoin etu. Sen jälkeen leikkaatte vain tämän irti tästä kylkiruodon vierestä. Noin. Siinä on lahnan fileet ja tässä on niin sanottu ruoto. Ja tuossa on hyvä liha. Lahnaahan käytetään perinteisesti, niin kuin äsken sanoin. Ne oli niitä perinteisiä. Mutta yksi vielä tässä. Tämän voi keittää vedessä tämä ruoto ja tehdä sitä liemi. Siitä tulee hyvä keitto. Lahna on ihan hyvä keittokala. Ja erityisesti hyvä keitossa on tämä pää. Moni sanoo, että ottakaa pää pois. Se on huono asia. Hän ei halua sitä missään tapauksessa nähdäkään päätä. Mutta se tässä lahnassa on ainakin poikkeus. Koska lahnanpää keittohan on kuuluisa. Mä muistan, kun menin Helsinkiin nuorena poikana ja maalta ja lahnoja oltiin käsitelty ja syöty arkisesti ja niitä oli suolattu ja muuta. Suolakalanahan sitä ennen käytettiin. Menin ravintola Mottiin, joka tunnetaan tällaisena arvokkaana ruokapaikkana. Ihmettelin katsoen keittolistaa. Ensimmäisenä näkyi kallein keitto, lahnanpää keitto. Se oli näistä tehty ja jälkeenpäin kun sitä olen arvioinut, niin siinä on 30% koko kalan hivenaineista, merkittävä määrä rasvaa, joka antaa makua, eli se maukkain osa. Kokeilkaa joskus. Ette häviä mitään, eikä ole mitään yököttävää, sen voin sanoa. Yllätys on se, että se maistuu hyvälle. Ja ennenhän imeskeltiin ne päät vielä, kun oli kypsytetty, että siinä oli vielä tällainen vähän niin kuin rapuja söi, sanotaan. Syötiin lahnanpäitä, imeskeltiin niitä sitten. Että se on niitä perinteitä, mitä on ollut, mikä on unohdettu täydellisesti. No niin, mennäänpä filettä eteenpäin, että mä näytän tuon fileen loppuun vetämisen. Mehän ei tarvita tässä tapauksessa, kun jätin sen suomustamatta, niin meidän pitää irrottaa tuo liha tuosta nahasta. Toinen tapa tässä asiassa, että suomustatte tämän lahna. Teette samalla lailla nämä fileet, niin tästä tulee erittäin hyvä, vaikka uunista tehtynä. Ja voitte friteerata sen. Friteerattuna tulee hyvä. Riittävän kauan, kun annatte olla. Ne ruodotkin, jotka on siellä sisällä, ne pehmii. Se on aina pitää muistaa, että ne ruodot, mitä sanotaan, että jos on ikävä, ne ruodot, mutta ne ruodotkin tietyssä ajassa kypsyy. Sen tiedämme muikusta, että me syömme kokonaisia muikkuja, kun ne ruodot pehmenee. Kaiken kalan ruoto pehmii, mutta se vaatii eri ajan. Ja fileen teko nahattomaksi niin lähtee niin kuin kaikissa muissakin näissä kaloissa. Vedetään veitsi tuohon nahan päälle ja kokeillaan, että se lähtee siinä kulkemaan. Ei liian jyrkkää, koska se katkaisee tuon nahan ja ottaa kiinni. Tällainen painetaan se veitsi tuohon pintaan kiinni ja
otetaan, vaihdetaan tuosta vähän piikkiä. Lahna on sellainen, kun siinä on nuo suomut, niin se tuota lohkee helposti tuo nahka. Tuossa on niin kuin lopputulos, puhdas file ja erinomainen esimerkiksi kalapihveen ja tuota pullien materiaali. Kun se hauki tympäsee, että se hauke on vaan hauke, laittakaa lahnaa mukaan, tulee paljon parempi lopputulos. Sen takia, että tämä haukihan on sitkeähkö kala ja vähän kovettuu siinä valmistuksessa. Tämä pehmittää sen kokonaisuuden. Tämä on pehmeä kala. Ja tämä tekee, niin kuin Jussen omenaisuus. Mekin käytetään kalapihvejä, kun me tehdään vain kalasta. Ei laiteta jauhoja, ei kananmunia mihinkään, koska eri kaloissa on eri ominaisuuksia. Hauessa on valkuaista sellaista, joka kiiteyttää sen. Se korvaa kananmuna. Ei tarvitse kananmuna. Eikä jauhoja siinä on asiassa. Ja tämä pehmentää sitten sen kiinteyden, eli tasapainottaa sitä asiaa. Me käytetään 4 kalaa esimerkiksi. Käyttäkää kaikkia niitä kaloja, mitä teille tulee ylimääräisesti siihen pihvien valmistukseen. Siitä tulee erinomainen, ja siinä on kaikki ne 4 kalan tai kaikkien kalojen vitamiinit ja hivenaanit siinä yhdessä pihvissä. Eli se on terveyspommi, suomeksi sanottu. Ei tarvitse vitamiinikauppoihin kuleksia. Ja mitäs kello? Kello on tuon verran 20 yli. Jännittääkö Pati? Jännittää, hyvä. Me siirrytään nyt siihen eksoottisempaan maustukseen. Mulla on muitakin tässä kaloja, mutta meillä tämä aikataulu on aina se rajallinen ja me mennään sitten eteenpäin. Näitä välineitä, mitä tässä käytän, niin nämähän on ammattivälineitä ja sen takia näillä on vähän parempi fileoida kuin useimmilla teillä kotona olevilla välineillä. Näitä on tuolla meillä kauppahallissakin mahdollisuus sieltä kautta tilata ja saada. Mutta Pati, me tulehan tänne. Moi, tervetuloa. Ja laitetaanko me kone päälle? No niin. Mistä kalasta Suomessa olet eniten tykännyt? Mietukka lahnaa. Lahnaa. No niin, lahna on hänen niin kuin mielikalansa ja sen takia halusin tuota Patin tänne. Ja me haetaan tuossa, sä oot tehnyt tuota ennakkoon vähän valmistuksia. Missä ne ottaa? Tässä on lahna. Lahna. Ja tässä toisessa on toinen meidän alueen kala, eli muikusta tehty. No ensinnäkin sä käytät pieniä lahnoja. Eli tällaisia niin sanottuja lapukoita, joita kukaan ei ota talteen, vaan heittää ne roskikseen suurin piirtein meillä Suomessa. Ja tämän kokoiset lahnat, niin ettehän te näitä ota talteen. Tämä on roskaa mikä roskaa. Niin hän tykkää näistä pienistä, juuri näistä pienistä lahnoista, koska näiden kypsennys on mahdollista sillä lailla, että ruoto on niin pehmeä, että sen voi syödä kokonaan. Huom. Sen voi syödä kokonaan. Aivan poikkeuksellista, koska mehän niin sanot, hyi, tuossa on ruoto ja mä en tuota voi syödä. Ja sen takia haluan tähän tuoda tällaisia menetelmiä, että se kynnys tässä laskee. Asialaiset pitää lahnasta sen takia, koska se muistuttaa
ja karppia, joka siellä on suosittu ruokakala. Ja lähtökohtana, että nämä pienet lahnat suomustetaan ja tietysti otetaan sisälmykset pois niistä. Ja nämä kylkeen tehtävät viilot on sen takia, että se lämmin öljy, mikä tässä on kypsentävänä, niin se pääsee tuonne ruotoihin ja se rupeaa kypsentämään niitä. Samoin maku menee läpi tuon kalan. Ja mitä öljyä sä käytät tässä, kun sä kypsennät? Mikä öljy? Ruokaöljy, mikä? Joo, ruokaöljy. Joo, onko rypsiöljy, onko oliiviöljy? Varmaan rypsiöljy. Rypsiöljy, joo. Meidän perinteinen rypsiöljy, mitä tää Suomessa viljellään ja puristetaan, niin on hyvä tässä. Mites mausteita? Sä maustat sen sillä lailla, että sä hankaat sen tähän. Mitenkä maustat sen? Laitatko öljyä vai laitatko sen tähän? Ennen tekee siivota ja sitten tekee kolmeen viittoon ja sitten maustettu. Niin sä hankaat sen mausteen siihen. Ennen maustettu ja sitten tekee paljon öljyä. Niin öljyä sen verran pitää olla pannulla, että se tulee niin kuin friteeraukseen. Joo. Eli sitä pitää laittaa siihen, pannulla voi tehdä, mutta siihen pitää olla öljyä sen verran, että se tulee niin kuin friteeraus. Eli vähintäänkin niin paljon, että se niin kuin lähtökohtana friteerauksena, että puolet siitä kalan paksuudesta pitää olla öljyä, että se puoleen väliin sen kypsentää, ja sitten jos käännettiin sen toisten päin, sitten kypsentää sen toisen puolen. Se on niin kuin siinä kypsennyssä tärkeä. Ja mikä siinä on niin kuin mausteita? Tässä annoit vähän vinkkejä. Siinä on valkosipulia, siinä on pippuria. Siinä on niin kuin oma mausteseos, mitä saa tuolta asiallisesta kaupasta. Joo. Mikä? Muistatko nime? Rodi. Jaa. Joo. Vähän vaikea sanoa. Rodi. Niin kuin me kirjoitettuna on sellainen mausteseos. Jossa on kaikki nämä tarvittavat mausteet, mitä tällaisessa friteeratussa kalassa tarvitaan. Ja siinä on lähtökohtaisesti siinä on chiliä, siinä on varmasti valkosipulia, siinä on tällaista, uskon, että siinä on tällaista kalaliemi tai joku vastaava mauste mukana, joka antaa sen maun. Kuinka kauan kestää kypsennys siinä? Varmaan 20 tai 30 minuuttia. Koko vaikuttaa varmaan siihen. Joo. Kalan koko, että tämä oli 20 minuuttia vai? Onko tämä sitä luokkaa vai? Joo. 25 niin on varmasti. Niin. Joo. Ja mutta vähän isompi. Pitää katsoa, keltainen. Joo. Katsoa, että se niin kuin näyttää selkeästi kypsältä ja sitä voi kokeilla vaikka purasta tuosta vaikka tuota evää, että onko se rapea ja hyvä jo valmiiksi kypsynyt. Ja isommissa, jos on isompi koko, niin silloin aikaa lisää. Ei ole sen enemmästä kysymys, aikaa lisää ja kokeilemalla pääsee siihen mukaan. Tämä on niin sanottu lahnasipsi melkein. Joo. Se on erinomainen ruoka ja onhan tämä parempi kuin se haet sen hampurilaisen tuolta tai jo pizza. Suomalainen lahna on vielä paljon maukkaampi tässä muodossa. Tähän voitte käyttää ihan omia mausteita myöskin siihen, niin. Mutta se pitää olla jauhetut mausteet, kuivat mausteet. Tässä tapauksessa, että se hankataan tähän pintaan, ei liemiä. Koska se on ihan eri asia. Se ei tässä friteerauksessa käy se liemimauste, vaan kuivat mausteet täytyy aina olla. Silloin kun me tehdään uunissa, niin se on eri asia. No niin. Halusko joku lahnasta kysyä tästä prosessista lähinnä, että tämä kaunis väri, mikä siihen tulee ja rupeaa kypsymään, niin sehän kertoo, että nyt aletaan olla aika lailla valmiita. Se mausteet on sitten siitä
Samalla lailla kuin muutkin keitot, maustepippuria, laakeria, sipulia suurin piirtein. Ja jos tykkäät jostain muusta, niin lisää vaan ihan halumukka. Ja nyt tässä on sitten meidän muikusta tehty tuota versio. Lähtökohtana tähän muikkuun on tomaattimuikku, jota me tehdään tuolla kauppahallissa. Se on makumuikkusarjaa ja se on tomaattimuikku. Ja siitä otetaan sitten tällainen jatkojalostus tästä. Ja siinä käytetään ruokaöljyä. Joo. Valkosipulia. Joo. Sitten on valkosipulia ja sitten chili. Minkälaista siliä? Punaista. Punaista ja sitten vähän tulisia. Tulisia joo, pitää olla vähän niin sanottua potkua, kun sanotaan suomeksi. Ja sitten kesäsipulia. Niin, sipulia, joo. Kesäsipulia, joka leikataan pätkiä kaksi-kolme senttiä. Ja sitten on näitä aasialaisia makuja. Joo, soijaa. Soijakastike. Osteri. Joo. Osterikastike. Nämähän on vähän sokeria. Ja vähän sokeria. Joo. Jos ei tukka, ei pitää laittaa. Joo. Sokeria pitää käyttää aina, missä on tomaattipohja, koska se antaa siihen sen maun, sen tomaatille, vahvistaa sitä makua. Ja mitä sen jälkeen, mitä sä valmistat? Sulla on ne vihannekset, mitä tässä nyt oli chilit ja valkosipulit. Joo, leikattu sipuli. Mitä sä niille teet? Ne vihannekset, mitä sä teet? Ei vielä. Kypsennäksä ne? Kypsennäksä. Joo. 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 Sä laitat siihen öljyä vähän ja kypsennät ne. Joo. Laitaa ensimmäinen mun öljy ja sitten valkosipulia vähän sekaisin. Joo. Ja sitten laitaa tomaattia muikkua. Joo, sitten vasta. Joo. Muistakaa se, että kun valkosipulia kypsennätte, niin se ei saa tulla koskaan ruskeaksi. Joo. Se pitää kuulottaa, jäädä vaaleaksi. Et se kuulotus tulee vain siihen, että ei sen enempää, että siinä pitää olla tarkkana. Ja vihannekset kypsennät, montako minuuttia? Lyhyt aika, mutta pitää katsoa, onko kypsää. Veikkaisin noin 2 minuuttia. Joo, niin. Ja, suurin piirtein, joo. Pari minuuttia ja sen jälkeen laitetaan sitten ne kypsennetty. Huom, ne on kypsennetty ja ne muikut valmiiksi. Laitetaan siihen joukkoon ja tehdään se kokonaisuus siitä. Siitä tulee erilainen muikkuruoka. Ja se kevyesti sekoitetaan. Joo. Sitten näitä kastikkeja. Joo, kyllä. Mm-hmm. Laitetaan ne joukkoon. Ja ei mitään muuta kuin sit nostetaan pöytään ja ruvetaan syömään hyvällä ruokahalulla. Ja kiitoksia Pati kiitos. Näistä kiitos. Vinkkeistä. Kiitos. Tässä on mahdollisuus maistaa tätä. Mulla on tässä lusikoita ja tulkaa maistamaan, niin tiedätte mistä puhutaan. Ops, ihan humpuukia kuule. Ihan totuutta. Tästä muikkuja vähän. Mä laitan tähän lusikat, niin maistakaa. Ja lusikat voi tiputtaa tuohon muovipussiin sitten, kun olette maistanut.